Joo, tämä on niin kuin leivän paistoa voin kanssa sitten, että kun se näin lämmittää, että se imeytyy se rasva tuonne leivän sisään, niin se on tosi maukasta. Joo, kevissä pitää olla semmoinen haara, että se pysyy sitten hyvin siellä leipä, niin ettei se pudua sitten tuolta, niin että saa niin kuin liikutella sitten vielä sitä näin. Minä olen ihan nuoresta asti tätä tehnyt talvisaikaan, niin että olen niin kuin paistanut näin leipää tuolta, niin voi paksun voikerroksen kanssa, kun se imeytyy tänne leivän sisään, niin se on kahvinkaan sitten mahdottoman maukasta, kun se leipä on vähän niin kuin rasman kanssa kuumaa.